Wordillä voi tehdä sähköisesti täytettäviä tai tulostettavia lomakkeita. Tässä esimerkkinä työsopimuslomake. Seuraavaksi näytän, millä tavalla lomaketyökaluja Wordissä käytetään. Tässä olen ensiksi tehnyt lomakepohjan käyttäen Wordin taulukkotyökaluja. Kohdasta lisää taulukko pystyy tekemään lomakkeeseen erilaisia osia. Taulukkotyökalujen avulla voidaan täältä rakennekohdasta valita erilaisia reunoja taulukolle. Esimerkiksi tässä taulukossa vasen reuna ja yläreuna on määritelty vahvemmalla pistekoolla kuin muut reunat. Jos halutaan ottaa esimerkiksi taulukon oikeasta reunasta viivat pois, silloin valitaan taulukkotyökaluista vaihtoehto ei reunaviivaa. Esille tulee kynä, jolla voidaan klikata ne kohdat, joista halutaan reunaviiva saada pois. Laitetaan seuraavaksi lomakkeelle nimi. Laitetaan se ylätunnisteeseen. Kaksoisnapsautetaan ylätunnistetta. Laitetaan ylätunnisteeseen sarkainkohdat. Ne saa kaksoisnapsauttamalla viivainta. Sarkaimet asetetaan 2,3 sentin välein. Tyhjennetään kaikki ylimääräiset sarkainkohdat ja oletussarkaimeksi jätetään 2,3 senttimetriä. Nyt saadaan lomakkeen nimi sisennettyä kohtaan 9,2. Kirjoitetaan sinne asiakirjan nimi, eli tässä tapauksessa työsopimus. Laitetaan lihavointi päälle ja suurennetaan fonttia jonkun verran. Katsotaan seuraavaksi, miten saadaan esille lomaketyökalut ja voidaan laittaa kenttiä lomakepohjaan. Työkalut saadaan esille tiedostovälilehdestä. Valitaan sieltä asetukset. Muokkaa valintanauhaa ja otetaan käyttöön kehitystyökalut. OK. Näin saadaan uusi välilehti, jossa lukee kehitystyökalut. Sieltä löytyvät lomaketyökalut. Lomakkeeseen tulevia kenttävaihtoehtoja löytyy tästä ohjausobjektit kohdasta. Päällä on tällä hetkellä suunnittelutila. Itse käytän näitä vanhojen versioiden lomakkeita niiden selkeyden vuoksi. Kaikkiin sellaisiin kohtiin, joihin on tarkoitus, että lomakkeen täyttäjä kirjoittaa tekstiä, laitetaan tekstikenttä. Napsautetaan täältä tekstikenttäkohtaa. Mennään kursorilla seuraavaan kohtaan ja sinne taas napsautetaan tekstikenttä. Tässä kohdassa kannattaa tarkistaa, mikä on fonttikoko täytettävässä kohdassa. Sitä voidaan tarvittaessa suurentaa. Tähän kohtaan on tarkoitus tulla valintaruudut. Mennään takaisin lomaketyökaluihin ja otetaan täältä vaihtoehto valintaruutu ja myös tähän toiseen kohtaan. Myöskin näiden valintaruutujen kokoa voi suurentaa.
fonttityökaluista tai kaksoisnapsauttamalla valintaruutua, jolloin tulee esille valintaruutu lomakekentän asetukset. Vaikka lomakepohja ei olekaan vielä siis valmis, katsotaan tässä vaiheessa, millä tavalla valmis lomake suojattaisiin. Kun lomaketta aletaan suojata, poistutaan suunnittelutilasta. Valitaan suojausasetuksista Rajoita muotoilemista. Täältä kohdasta valitaan Muokkausrajoitukset, salli vain tämän tyyppinen asiakirjan muokkaaminen ja alasvetovalikosta kohta Täytetään lomakkeita. Ja valitaan Kyllä, aloita suojausten käyttäminen. Jotta tämä vaihtoehto on näkyvissä, tarkista, että suunnittelutila on napsautettu pois päältä. Seuraavaksi kysytään salasanaa. Salasanan voi tähän määritellä halutessaan, mutta se ei ole välttämätöntä. Jatkan OK:lla ilman salasanan määrittelyä tässä tapauksessa. Nyt lomakepohja on suojattu. Tätä voi testata, eli tänne pystyy nyt kirjoittamaan tekstiä näihin tekstikenttiin ja laittamaan rastin ruutuun. Jos haluaa jatkaa lomakkeen muokkaamista, lopetetaan suojaus. Mennään uudestaan suunnittelutilaan. Ja nyt taas pystytään lisäämään uusia kenttiä. Lomakkeet kannattaa tallentaa asiakirjamalleiksi. Silloin valitaan tiedosto tallennan nimellä. Annetaan tiedostolle nimi. Ja tallennetaan se Word-malliksi. Tällä tavalla pystyy suunnittelemaan, tekemään ja suojaamaan lomakkeen ja tallentamaan sen asiakirjamalliksi.